Moikka kaikille, mä oon Boltti Hannu, eli Hannu Heikkinen, ja mä ajattelen nyt alkaa tubettamaan taksialasta. Taksiala herättää ihan hirveästi tunteita ihmisissä. Julkisuudessa on paljon väärää tietoa alasta ja muuta tällaista, niin ajattelin, että tämä voisi kiinnostaa ihmisiä niin kuin mun näkökulma tästä. Tätä videoa ei ole tehty yhteistyössä kenenkään kanssa, eli vaikka mä nyt olen nimennyt itseni tämmöiseksi Boltti-Hannuksi, niin mä en tosiaan ole mitään sopimusta tehnyt kenenkään kanssa, mutta toisaalta ei myöskään ole hirveästi lupia kysellyt tällaisen videon tekemiseen. Kun puhutaan takseista, niin joidenkin mielestä niin kuin kaikki on mennyt pieleen. Puhutaan Bernerin taksilaista, vaikka se ei ole itse asiassa siinä alkuperäisessä muodossaan, niin se ei ole moneen vuoteen ollut enää voimassa. Bernerin taksilaki, tai nykyinen taksilaki itse asiassa on Harakan käsialaa, ja taksilaki on taas menossa uusiksi. Katsotaan minkälainen sieltä on nyt tulossa, mutta mä teen oman videon siitä sitten näistä taksilaista ja niistä muutoksista, mitä siihen on tulossa. Mä tulen tekemään näitä videoita ehkä kerran viikossa, kerran 2 viikossa, ja mun tarkoitus on, että nämä olisi niinku mielenkiintoisia, hyvän mielen videoita. Nämä ei tule ole mitään poliittista paasausta, mutta jonkin verran myös käsitellään taksilakia jossain toisessa videossa käydään ehkä tätä tekniikkaa läpi, miten mä teen tätä taksibisnestä, ja sitten tulee ihan tämmöisiä, tarkoitus on tehdä ihan niin kuin viihdettä, eli käydään läpi esimerkiksi hauskoja kommelluksia asiakkaiden kanssa, mitä on sattunut ja tapahtunut tässä vuosien varrella. Mä oon 6 vuotta nyt tehnyt tätä bisnestä, siis sivubisnestä. Mähän olen koulutukseltani insinööri. Mä oon valmistunut tuolta Tampereen ammattikorkeasta. Terveisiä kaikille vaan opiskelijakavereille sinne, jos satutte katsoa tätä videoa. Tampereen ammattikorkean insinööristä saattaa tulla bolttikuskeja, mutta mä oon itse asiassa teen päätyöni kuitenkin tuossa Espoon Otaniemessä. Eli mulla on päätyö, jonka mä edelleen teen niin kuin insinööritehtävissä, mutta koska mä voin, niin mulla on myös tämmöinen sivubisnes. Ja se sivubisnes on nyt tämä Boltti. Mä en ole mikään esiintymisen ammattilainen, ja mulla ei ole minkäänlaista oikeastaan kokemusta näiden YouTube-videoiden tekemisestä, joten olkaa armeliaita, kun kommentoitte näihin liittyviä asioita. Kommentteja mä toivon, mutta mieluummin enemmän siitä niin kuin asiasisällöstä, eikä niinkään siitä, että kuinka nämä videot on tehty. Kuten tuossa sanoin jo aiemmin, niin mä oon siis tosiaan insinöörikoulutukselta, niin mä oon 15 vuotta tehnyt ensin paperiteollisuudessa ja sen jälkeen puolijohdeteollisuudessa niin kuin erilaisia asiantuntijatehtäviä, tai sanotaan nyt niin kuin insinööritehtäviä. Sillä tiellä ollaan edelleen, mutta silloin kun tätä kuuluisaa taksilakia, Bernerin taksilakia, tai liikenneministeri Anne Berner oli tekemässä sitä lakia, niin julkisuudessa oli semmoista niinku tietoa, että nyt niitä taksilupia niinku jaetaan hövelisti, niin kuin nyt kaikki saa, niin sitten mä rupesin miettimään, että no miksään sitten minäkin. Plus, että yksi mun kaveri tai mun tuttu oli hankkinut just taksiluvat, ja hän oli niin kuin alkanut tekemään tätä taksihommaa, niin mä ajattelin, no miksei sitten minäkin, että Suomen oli just rantautunut jotain tällaista niin kuin Uber oli tänne rantautunut just silloin, ja Uberhan oli sitten se, minkä kanssa mä ensimmäisen sopimuksen tein aikoinaan. Nykyään mulla on edellinen sopimus Uberin kanssa, mutta mä ajan tällä hetkellä lähinnä niin kuin Boltille. Usein asiakkaiden kanssa tulee keskusteltua jonkin verran myös tästä mun taustasta, varsinkin jos on pidempi matka ja
asiakas on vähän puheliaamalla tuulella, niin tulee helposti keskusteltua sit niinku lyhyesti mun omasta taustasta. Ja mä oon huomannut, että on ainakin kahdenlaista suhtautumista tähän, että jotkut asiakkaat on enemmän sillä niin kuin, joo, siis totta kai sä teet jotain ihan muutakin tässä kuin tätä Bolttia, että kyllä sulla niin on varmasti joku oikeakin työ. Että tällaista asennetta näkee jonkin verran. Mutta sitten on jonkin verran myös sellaisia, että älä puhu soopaa, että sä oot looseri, joka ei ole löytänyt mitään muuta tekemistä itselleen ja sä teet täällä, ajelet autoa. Muistan yhdenkin keskustelun, ne oli jotain teini-ikäisiä jätkiä tuosta Espoosta, niin ne suunnilleen rupesi niinku hattuilemaan mulle, että vitsi mikä looseri, että tällaisella manuaalivaihteisella Skodalla täällä vaan ajelet ja yrität jostain raapia niinku leipää itsellesi. Tällaisia suhtautumisia, niinku, mä oon ainakin niinku törmännyt tällaisiin. Mistä mä sitten sain idean, ja miten mä lähdin niinku ylipäätänsä rakentamaan, niin kuten mä sanoin aiemmin, niin mulla oli niinku ystävä, joka oli tätä hommaa tehnyt, mutta mä oon sellainen tyyppi ihmisenä, että mä niinku googlailen paljon, lueskelen artikkeleita ja muuta tällaista. Mä rupesin vaan yksinkertaisesti googlailemaan, että mitä tarvitaan, mitä lupia tarvitaan, että mä voin ajaa Bolttia ja itse asiassa Uberia siinä vaiheessa. Sitten mä rupesin vaan niinku hankkimaan lupa kerrallaan niitä, että taisi olla niinku taksiajolupa, minkä mä ihan ensimmäisenä hankin. Ja se oli vielä sitä aikaa, kun se oli sitä aikaa, kun just oli niinku, luovuttu tästä niin sanotusta paikallistuntemuskokeesta, mikä kanssa oli hirveän kritisoitu uudistus aikoinaan, että saako nykyään niinku taksia ajaa sellaiset henkilöt, jotka ei tunne sitä aluetta. Mä väittäisin, että se paikallistuntemus tänä päivänä, niin kuin varsinkaan Boltissa, siitä on hirveästi hyötyä, mutta se ei ole missään sellainen asia, mistä ei tämä ei ole niin hirveän mustavalkoinen tämä asia. Et nykyään nimittäin itse asiassa taksiyhtiöstä riippumatta, se voi olla tämmöinen perinteinen taksiyhtiö, lähitaksi, Kovanen, nämä kaikki käyttää jonkinlaista navigaattoria enemmän tai vähemmän hyödykseen. Niin se ei ollut niinku ihan tätä päivää enää, että se vaaditaan niinku katujen nimien tarkkuudella tuntee se kaupunki. Et enemmänkin niinku, siitä on hyötyä, jos niin kuin mun tapauksessa esimerkiksi siitä on hyötyä, jos asiakas sanoo, että mä olen tämän jonkun tietyn kauppakeskuksen tällä ja tällä puolella, niin siitä on hyötyä, että mä tietäisin, että sen kauppakeskuksen suunnilleen, miltä se näyttää. Ja jos pyydetään tulee vaikka parkkipaikalle, niin mä tiedän suunnilleen, missä se parkkipaikka on. Mutta se, niin kuin ennen vanhaan vaadittiin, että sun pitää katujen tarkkuudella osata luetella, että miten sä menet paikasta A paikkaan B, niin se ei mun mielestä ole nyt tätä päivää. Niin, mä hankin sen ajoluvan ja sain sen, se oli katsastuskonttorilla oli siis tällainen, miten se ajolupa saadaan niin kuin tänä päivänäkin, niin katsastuskonttorilla tietyillä katsastuskonttoreilla ne ottaa järjestää näitä tenttejä, niin se oli niin kuin, mä muistan vielä sen tilanteen, se oli joku espoolainen katsastuskonttori, missä mä kävin, ja se oli vähän niin kuin jännittävä tilanne, koska mä menin kumminkin tenttiin, ja mä en niin kuin tarkkaan tiennyt, mitä on luvassa. Mä olin itse asiassa Uberilta saanut jonkinlaisen semmoisen ohjekirjan, sen vihkon, minkä mä selasin läpi. Ja menin sinne tenttiin, ja mä muistan, että siinä oli hyvin niin kuin värikästä väkeä menossa sinne tenttiin. Ja sen tentin valvoja sanoi siinä heti tentin alussa, että tämän tentin voi tehdä vain suomen kielellä tai ruotsiksi. Että se on tarkoitus olla myös niin kuin samalla tämmöinen kielitesti. Ja nyt sitten heti herää kysymys, että jos se on niin kuin kielitesti, ja sitten siinä oli kysymyksiä, niin kuin mä en nyt muista tarkkaan, oliko siinä 30 kysymystä vai oliko siinä jopa 50 kysymystä. Mutta siinä oli kuitenkin useampi kysymys.
ja ne tosiaan mun tapauksessa oli suomen kielellä, niin miten sitten sellainen henkilö, joka ei osaa käytännössä lainkaan suomea, niin pääsee tuollaisesta tentistä läpi? Se on niin sanottu hyvä kysymys, että sitä voi niin kuin lainsäätäjä ja poliitikot sitten miettiä, että miten se on mahdollista, mutta tässä yhteiskunnassa on moni muukin asia mahdollista, niin myös sellainen on mahdollista, että tällaisesta tentistä, jossa on lukuisia kysymyksiä ja niitä ei mitenkään voi niin kuin muistaa ulkoa, niin miten tällainen henkilö, kun jonkin verran kuulee asiakkaat esimerkiksi viestiä, että heillä oli niin kuin edellinen kuljettaja, joka ei niin kuin sanaakaan osannut suomea, niin siitä aina herää sitten niin kysymys, että miten se on niin kuin mahdollista. Sitten jossain vaiheessa niin mä olin saanut sen taksiajoluvan, tentti meni läpi, se muuten maksoi 100 euroa muistaakseni se tentin tekeminen, ja jos sen feilaa, niin se on sitten toiset 100 euroa. Että ei sinne niinku huvikseen mennä niinku vaan kokeilemaan kepilläkään jäätä. Niin sitten kun mä olin saanut sen taksiajoluvan, niin se niinku mahdollisti sen, että mulla on niinku oikeus ajaa taksia. Mutta mulla ei vielä sitä taksifirmaa ollut siinä vaiheessa. Sitten mä tarvitsin vielä sen taksifirman. Ja mä en nyt muista, mä edelleen googlailin ja lueskelin kaikkea, mutta mä en nyt muista missä järjestyksessä se meni, mutta Suomessahan kun sä vaan tiedät mitä sä oot tekemässä, niin esimerkiksi oman yrityksen Y-tunnuksen perustaminen on hyvin helppoa nykyään. Netistä vaan jotenkin mä sen netistä vaan perustin itselleni Y-tunnuksen ja sitten mä hankin niin sillä sen taksiliikenneluvan. Eli olihan se varmasti nimellä taksiliikennelupa. Pitää tarkistaa se. Ja sitten mulla oli siis mä olin aiemmin saanut sen ajoluvan. Sitten nyt mulla oli se taksiliikennelupa. Niin mulla oli nyt kaikki kasassa, että mä sain ruveta tekemään taksibisnestä. Enää puuttui se auto, että millä sitten ajellaan. Mä olin jo etukäteen sen ajatellut, että mä tulen ajamaan sen mun omalla autollani. Ja sitten mä olin selvittänyt sen, että miten se on mahdollista, niin mulla on päiväkirja, ajopäiväkirja, mihin mä kirjoitan tänä päivänäkin ihan käsipelin. Tiedän, että on myös tämmöisiä erilaisia appeja, mutta mä oon huomannut, että ainakin mun tapauksessa kaikista helpoin tapa on vaan ihan perinteinen ajopäiväkirja, mihin mä käsin kuulakärkikynällä kirjoitan sitten, että montako kilometriä on tullut työajoa ja näin, paljonko siviiliajoa. Niin se auto. Se auto, toisin kuin jotkut ehkä luulee, niin auto ei voi ajaa millä tahansa autolla, vaan se auto pitää olla rekisteröity taksikäyttöön. Se tarkempi termi taitaa olla luvanvaraiseen käyttöön. Ja se lähtökohtaisesti on helppo prosessi, sä menet vaan autos kanssa tai papereiden kanssa tuonne katsastuskonttorille ja se laitetaan vaan merkintärekisteriin, että nyt tämä auto on luvanvaraisessa käytössä ja piste. Sitten menee ehkä joku sellainen mikäli hallinnollinen maksu toi ajo varmaan ottaa sitten jotain. Mutta se merkittävämpi muutos, mitä siitä aiheutuu, kun ajoneuvo laitetaan luvanvaraiseen käyttöön, on se, että vakuutukset nousee ihan nextille levelille. Ne kallistuu huomattavasti. Mulla ei ole nyt, mä en ole ehkä paras ihminen selittämään, minkä hintaisia vakuutukset on taksiautoihin, mutta se mun vähäinen kokemus, mitä mulla on, niin tämmöinen kaskotasoinen, täyskaskotasoinen vakuutus, niin se on helposti 4 000 euroa vuodessa. Sitten jos sulla on se e-mersu, siis joku kallis auto, puhumattakaan jostain Bemarista, niin voisi kuvitella, että se on huomattavasti enemmän kuin sen 4 tonnia vuodessa. Niin mun piti sitten miettiä, että miten miten mä hoidan tämän, koska
tarkoitus oli tehdä tätä bisnestä joka tapauksessa vaan niin kuin, sivutoimisesti. Niin kuin 4 tonnia vuodessa, niin kuin, kuukaudessa vajaan 400 euroa, niin se on aika iso summa. Että onko tässä hommassa niin mitään järkeä, jos mä maksan niin paljon? No, tässä tuli apuun se, että Suomen Uber oli tehnyt jonkun diilin sitten erään vakuutusyhtiön kanssa, ja mä sitten sitä kautta sain aika huokeeseen hintaan sen vakuutuksen. Ja sen jälkeen mä oon vakuutusyhtiöitä vaihtanut niin kuin muutaman kertaa. Mutta huomaa kyllä, että vakuutusyhtiöt mielellään myy sulle taksiautoon, tai siis luvanvaraisessa käytössä olevaan autoon, niin myy sellaisen mahdollisimman kattavan vakuutuksen. No niin ne varmaan myy kaikille varmaan mielellään sellaisen kattavan vakuutuksen, mutta oli tosi vaikeaa saada, siis mulla on autossa tällä hetkellä vain pakollinen liikennevakuutus, vaikka se on niin kuin taksikäytössä. Eli mä oon ottanut riskiä, mutta se riski on nyt siis kannattanut. Että tässä mielessä mä oon nyt 6 vuotta tehnyt tätä bisnestä, niin kuin, tai niin kuin, sivubisnestä, niin mä oon säästänyt tuhansia euroja siinä. Että mä oon ottanut riskiä ja mä oon mennyt sillä niin kuin liikennevakuutuksella. Tässä on tietysti se etu, että mä oon niin kuin ainut työntekijä tässä mun firmassa. Niin mä oon ainut työntekijä tässä firmassa, ja mäkään en ole täyspäiväinen työntekijä tietenkään, mä tiedän, miten sillä autolla ajetaan. Ja se, mulla on ajokortti ollut mitä yli 20 vuotta. Mulla on ollut ajokortti. Ja mä en ole kertaakaan mällännyt autoa sillä niin kuin kunnolla. Niin mä niin kuin, aina voi sattua jotain, totta kai. Mutta mä niin kuin lähden siitä, että kun mä itse ajan sitä autoa, se on mun auto, mulla on tosi suuri intressi pitää se auto kunnossa ja vieläpä niin, että sitä ei niin kuin telota sitä autoa. Niin mä oon nyt yli 20 vuotta ajanut sillä, että mä en ole telonnut autoa ja mä jotenkin haluan uskoa, että tämä trendi jatkuu. Mutta joo, mulla siis oli nyt vihdoin myös se auto, eli mulla oli luvat kunnossa ja auto, ja sitten ei muuta kuin baanalle. No, pakko sanoa, että sen verran jännitti vielä, että mun ensimmäinen asiakas, niin me mentiin tuonne Espoon Ikean parkkipaikalle mun kaverin kanssa, ja mä pyysin mun kaveria, että tilaa Uber tähän näin, että mä tuun sitten hakemaan sut. Mä haluan tämän ensimmäisen kokemuksen sillä aika niinku Uber ei järjestänyt sen kummempaa koulutusta siihen. Ehkä siellä oli joku koulutusvideo tai joku sellainen, mutta mä halusin sillä niinku kokeilla, että miten tämä homma lähtee nyt sujumaan. Mä pyysin kaveria avuksi, että tilaa Uber ja toivottavasti se tilaus tulee mulle. No, sieltähän se sitten tuli. Mä nappasin asiakkaani, eli kaverin kyytiin ja ajettiin siinä muutama 10 metriä Ikean parkkipaikalla ja todettiin, että tässähän tämä oli. Hyvinhän tämä sujuu. Ja no sitten no mun ensimmäinen asiakas niinku, joo, se oli mun kaveri, mutta sitten mun ihan ensimmäinen oikea asiakas, niin se oli kans tässä mun kotiseudulla tässä Espoossa. Mä en nyt muista tarkkaan, mistä hän meni ja mihin meni, mutta kyllähän mua jännitti tosi paljon. Mutta toivottavasti se ei välttämättä näkynyt hirveästi musta. Mä muistan, että mä keskustelin sen asiakkaan kanssa ja mä sanoin sille asiakkaalle, että sä oot muuten mun ensimmäinen asiakas sitten, että toivottavasti kaikki menee niin kuin hyvin. Ja tämä asiakas otti sen tosi, niinku, se oli joku nuori aikuinen mies, se otti sen tosi niinku,
sillä että hyvä meininki, että teet tämmöistä sivubisnestä ja että, niin kuin, hän antaa kyllä joka tapauksessa täydet pisteet sulle tästä kyydistä, että hän niin kuin rohkaisi ja kannusti mua eteenpäin ja sanoi, että hän oli itse asiassa vähän aikaa aikaisemminkin ollut jossain toisessa Uber-kyydissä, mikä sitten sekin kuljettaja oli sanonut, että hän on vasta hiljattain aloittanut. Mutta se mun ihan oikea ensimmäinen varsinainen asiakas, niin se muistaakseni tosiaan tästä niinku Espoon lähellä, Espoon sisällä tässä jossain mentiin joku pieni matka. Siitä se lähti liikkeelle. Jos tullaan sitten niinku tähän päivään, mitä tällä hetkellä tapahtuu, niin mähän tosiaan niinku, tämä on mun sivubisnes, että yleensä mä teen sillä lailla, että aina kun mulla on aikaa, niin mä hyppään mun autoon, laitan sen juustopalan sinne katolle. Laki vaatii sen nykyään. Se kuuluisa Bernerin laki itse asiassa ei vaatinut sitä myöhemmin tämä Harakan laki vaati, että se juustopala, eli siis taksivalo, pitää olla siellä auton katolla. Niin yleensä mä niinku työskentelen tuossa niinku mun varsinaisessa työssäni, siis insinöörinä, niin sen 7,5 tuntia, eli normaalin työpäivän. Ja sen jälkeen mä ehkä syön jonkun sämpylän, käyn vessassa. Ja sitten mä vaan hyppään auton rattiin. Ja sehän on helppoa sen, kun swipaa vaan appista, että nyt mä oon niin online ja mä oon valmis ottamaan asiakkaita. No vähän pitää katsoa, että missä kunnossa se auto on, että siellä varsinkaan takapenkillä, mihin useimmat asiakkaat menee, niin että siellä niinku on niinku suunnilleen niinku paikat kunnossa, että siellä ei tietenkään voi ottaa asiakasta millekään niinku likaiselle penkille, niin vähän pitää katsoa, missä kunnossa se auto on. Mutta muuten niin tämä on niin hyvin näpärää. Lähtökohtaisesti mä kävelen vaan mun varsinaisesta työstä autooni, ja sitten mä muutun insinööristä taksikuskiksi ja taksiyrittäjäksi niin hyvin, hyvin näppärästi. Mä yleensä arkipäivisin ajan ehkä, riippuu vähän, mä oon aika monessa mukana, niin kun mulla on muitakin harrastuksia, kuntosalia ja luottamustoimia ja muita tällaisia, niin joku ehkä 2 tuntia, 3 tuntia arkisin mä ajelen. Sitten jos tulee viikonloppu ja esimerkiksi jos mun avopuoliso on jossain omassa harrastuksessa, tai no lähinnä harrastuksessa hän nyt on että ei nyt muualla, niin sitten mä saatan olla niin kun, vähän pidempään niin kun taksihommissa. Mutta viikonloppuisenkin mä yleensä ajan niin kun maksimissaan 8 tuntia. Mun käsitys voi olla myös väärä, mutta mun käsitys on se, että tämmöiset niin kuin perinteiset taksiyhtiöt, jotka tekee tätä niin kuin ammattimaisemmin, niin ne saattaa olla vaikka 12 tuntia kestää se työvuoro. Mutta tässä Boltti on siitäkin kiva, että vaikka siitä yksittäisestä asiakkaasta ei niin kuin tienaa kovinkaan paljon, mutta varsinkin näin, niin kun, sehän on dynaaminen hinnoittelu, että se niin kuin, mä ajan lähinnä niin kuin päiväsaikaan tai iltapäivisin tai korkeintaan alkuillasta, mutta en niin kuin viikonloppuöisin tai viikonloppu kovin myöhään iltaisella, jolloin ne hinnat pompsahtaa niin kuin todennäköisesti, riippuen kysyntätilanteesta, niin voi pompsahtaa niin kuin ihan toiseksikin. Yksi motiivi, miksi mä rupean tekemään näitä videoita, niin on se, että mä haluan kannustaa ihmisiä, niin kun, varsinkin opiskelijat ja tällaiset, tai sellaiset, joilla ei ole perhettä tai joilla olisi niin kuin aikaa tehdä sellaista sivubisnestä, niin tämä on niin kuin loistava mahdollisuus mun mielestä siihen. Ei täällä pääse rikastumaan, mutta että varsinkin jollekin opiskelijalle, niin täällä voi niin kuin todella hyvät niin kuin lisätulot ansaita. Mä haluan niin kuin kertoa mun tarinani. Ja jos sinne kommenttikenttään lähetätte kysymyksiä tai jotain, niin mä ilman muuta vastaan. Mä vastaan joko sinne suoraan niin tekstimuodossa tai sitten jossain uudella videolla mä vastaan niihin kysymyksiin. Mutta mä haluan rohkaista kokeilemaan. Ja kenelle mä suosittelisin tämmöistä Boltti-Uber-hommaa, niin
just sellaiset niin kuin asiakaspalveluhenkiset henkilöt, jotka ää, ää, jotka niin kuin, siis tykkää pelata autojen kanssa. Ja sitten niin toi liikenne ei niin kuin ahdista sillä tavalla, että sä, niin kuin, sä oot sellainen ihminen, joka handlaa niin kuin, tämä voi olla välillä hankalaa, että sul saattaa olla niin kuin keskustelu menossa asiakkaan kanssa, sitten sun pitäisi niin kuin ajaa sitä autoa turvallisesti. Sitten sun Boltti-appiin saattaa siellä tulla joku ilmoitus, mihin sun pitää jotenkin reagoida. Sitten siellä liikenteessä niin kuin tuulilasin läpi sä saatat nähdä, että siellä tapahtuu jotain, mihin pitää myös reagoida jotenkin. Toisinaan tulee sellaisia tilanteita, että semmoinen multitaskääminen pitää niin kuin onnistua. Mutta kun se niin useimmilta ihmisiltä varmaan onnistuu, niin kokeilkaa. Ei se lupien saaminen, nykyään sitä on vähän hankaloitettu. Että se ei ole enää niin kuin, että sen kun vaan hakee luvan, että sen pitää vähän jotain yrittäjyyskurssia nykyään. Käydään niitä jollain toisella videolla läpi sitten tarkemmin, että mitä niin kuin tarvii nykyään. Mutta ei se, niin kuin, jos sä niin kuin, oot niin kuin aikuinen ihminen ja oot elänyt koko lapsuudessa niin kuin Suomessa, sä tiedät suunnilleen, miten tämä Suomi-niminen aparaatti toimii, niin ei se ole mitään rakettitiedettä. Sen kun haet luvat ja laitat firman pystyyn ja ei muuta kuin baanalle. Kiitos, jos jaksoit katsoa tänne asti. Ja laittakaa kommentteja tulemaan tästä videosta ja aiheesta ylipäätänsä. Ja me nähdään seuraavalla videolla.